Arvioi niinku teemmonen mun tyyli. Eihän mikä meillä edes ole tyyliä. No ei oo. Mä itse tykkään tommosesta vähän tommosesta kliinimmästä, että siinä ei oo paljon niinku logoja tolle, että teilläkin on pienet logot tossa sivussa. Itekin tykkään ostaa esimerkiksi Zarasta paljon vaatteet, niin ne on vähän saman tyylisiä. Että toi tyylin nimi on tyyli Old Money. Se on kans tulossa trendiin nyt, että okay. Et se on ihan siinä trendin alussa menossa ylöspäin. Lähtökohtaisesti tulee, mitä mä oon ymmärtänyt, se tulee niinku bisnesmiehiltä, vanhoilta rikkaat bisnesmiehiltä, ketkä on vaikka Monakos, jolla ja just niinku veneily ehkä kuuluu siihen Old Manin kulttuuriin. Että mä oon nähnyt Old Manin brändejä mainostaa just veneilyllä ja tälleen. Näyttää niinku cleanilt, näyttää silleen NS-rikkaalt, näyttää veneilyä pidetään silleen rikkaan niinku harrastuksen ehkä.